Juuri tässä hetkessä, kun silmäsi lukevat näitä sanoja, valonsäteet saapuvat maahan matkalta, joka on kestänyt kauemmin kuin ihmiskunta on ollut olemassa. Nämä fotonit lähtivät liikkeelle aikana, jolloin maapallolla ei ollut yhtään monisoluista elämänmuotoa. Ne ovat matkanneet läpi avaruuden laajentumisen, läpi galaksien syntymisen ja tuhoutumisen, läpi ajan itsensä. Ja kun ne lopulta osuvat teleskooppeihin täällä maassa, ne kertovat tarinan niin äärimmäisestä energiasta, että se uhmaa kaikkea, mitä olemme koskaan kokeneet. Yksi ainoa objekti, joka loistaa kirkkaampana kuin 1000 miljardia aurinkoa yhdessä. Objekti, joka on niin kaukana, että sen näkeminen on kuin katsominen ajassa taaksepäin miljardeja vuosia. Tämä objekti on kvasaari. Mutta mikä tekee kvasaarista niin käsittämättömän kirkkaan? Miksi objekti, joka on kaukana galaksimme ytimessä, loistaa niin voimakkaasti, että näemme sen läpi koko näkyvän universumin? Vuonna 1960 Mauna Keen observatoriossa Havaijilla tähtitieteilijä Alan Sandage tutki outoa radiolähettä, joka oli merkitty luetteloon nimellä 3C 2,3. Se näytti tavalliselta tähdeltä optisessa teleskoopissa, mutta sen radioemissio oli järjetön. Kun Sandage analysoi sen spektriä, hän huomasi jotain, mikä ei pitänyt olla mahdollista. Objektin punasiirtymä oli valtava. Se ei ollut tähti. Se ei edes ollut galaksissamme. Se oli niin kaukana, että sen valo oli matkustanut miljardeja vuosia saavuttaakseen meidät. Ja silti se loisti niin kirkkaana kuin lähin tähti yötaivaalla. Sandage ja hänen kollegansa Martin Smith Kalifornian teknillisestä instituutista ymmärsivät, että he olivat löytäneet jotain täysin uutta. Jos tämä objekti oli todella niin kaukana kuin punasiirtymä osoitti, sen todellisen kirkkauden täytyi olla käsittämätön. 100 kertoja kirkkaampi kuin koko galaksi. He kutsuivat näitä objekteja kvasaareiksi. Lyhenne sanoista kvasistellaari radiokoode. Mutta he eivät vielä tienneet, mikä voisi tuottaa niin järkyttävän määrän energiaa. Kuvittele seisovasi keskellä Saharan autiomaata keskipäivällä. Aurinko polttaa ylhäältä voimalla, joka tuntuu melkein sietämättömältä. Jokainen 4 senttimetri ihoasi vastaanottaa noin 1,5 watin tehoa. Tämä on energiaa, joka on matkustanut 150 miljoonaa kilometriä avaruuden läpi. Nyt kuvittele, että voisit siirtää sinut äkillisesti kvasaarin läheisyyteen, vaikkapa 1 valovuoden päähän sen keskustasta. Jokainen 4 senttimetri kehoasi vastaanottaisi nyt energiaa, joka vastaisi 1000 aurinkoa. Sinä et vain palaisi. Sinä muuttuisit plasmaksi hetkessä. Atomisi hajoaisivat. Ja tämä 1 valovuoden päässä. Kvasaarin todellinen ydin on niin intensiivinen, että mikään tunnettu aine ei voisi selvitä sen läheisyydessä. Mutta mistä tämä energia tulee? Vastaus löytyi vuosikymmenten tutkimuksen jälkeen, ja se oli yhtä aikaa elegantti ja kauhistuttava. Kvasaarin ytimessä on supermassiivinen musta aukko. Ei tavallinen musta aukko, joka syntyy tähden romahtaessa, vaan hirviö, jonka massa on miljoonia tai miljardeja kertoja suurempi kuin auringon massa. Ja tämä hirviö syö. Kun aine putoaa kohti mustaa aukkoa, se ei vain katoa hiljaa pimeään. Gravitaatio kiihdyttää sen uskomattomiin nopeuksiin. Kaasu ja pöly muodostavat pyörivän kiekon musta-aukon ympärille, jota kutsutaan akkreetiokiekoksi. Tässä kiekossa aine pyörii nopeudella, joka lähestyy valon nopeutta. Kitka ja magneettiset voimat kuumentavat aineen miljooniin asteisiin, niin kuumaksi, että se alkaa säteillä valtavasti energiaa kaikilla aallonpituuksilla, radioaalloista gammasäteisiin. Ajattele sitä näin. Kun pudotat kiven järveen, se putoaa melko hiljaa. Mutta kun pudotat saman kiven musta-aukon gravitaatiokenttään, se kiihtyy niin voimakkaasti,
että sen potentiaalienergia muuttuu kineettiseksi energiaksi, joka sitten muuttuu lämmöksi ja säteilyksi. Ja koska musta aukon gravitaatiokenttä on niin äärimmäisen voimakas, tämä prosessi on uskomattoman tehokas. Jopa 10% aineen lepomassasta voi muuttua puhtaaksi energiaksi. Vertailun vuoksi, ydinreaktioissa, jotka ruokkivat aurinkoa, vain noin 0,7% massasta muuttuu energiaksi. Tämä tarkoittaa, että supermassiivinen musta aukko, joka nielee ainetta nopeudella 1 aurinkoa vuodessa, voi tuottaa energiaa, joka vastaa tuhansia miljardeja auringon kirkkautta. Ja varhaisessa universumissa, kun galaksit olivat nuoria ja täynnä kaasua, monet supermassiiviset mustat aukot söivät paljon nopeammin. Jotkut nielsivät satoja auringon massoja vuodessa. Mutta tarina ei pääty tähän. Kvasaarit eivät vain loista, ne ampuvat. Vuonna 1973 radioastronomit havaitsivat, että monista kvasaareista lähtee valtavia suihkuja ainetta, jotka ulottuvat satojen tuhansien valovuosien päähän avaruuteen. Nämä suihkut, joita kutsutaan jeteiksi, koostuvat plasmasta, joka liikkuu nopeudella, joka on yli 99% valon nopeudesta. Ne ovat niin energisiä, että ne voivat läpäistä kokonaisia galakseja, työntäen kaasua ja pölyä tieltään, muokaten tähtien syntymistä miljoonien valovuosien säteellä. Miten musta aukko, joka määritelmän mukaan ei päästä mitään pakoon, voi ampua ainetta ulos? Vastaus piilee magneettikentissä. Kun sähköisesti varautunut plasma pyörii musta aukon ympärillä, se luo valtavia magneettikenttä. Nämä kentät kiertyvät ja vääntyvät, muodostaen eräänlaisia magneettisia putkia, jotka kulkevat kohtisuoraan akkreetiokiekkoa vastaan. Osa plasmasta ohjautuu näitä putkia pitkin, kiihtyen uskomattomiin nopeuksiin. Lopputulos on 2 vastakkaista suihkua, jotka ampuvat ulos musta aukon navoista kuin kosminen suihkulähde. Nämä jetit ovat niin voimakkaita, että ne voivat olla näkyvissä jopa silloin, kun itse kvasaari on liian kaukana nähtäväksi selvästi. Radioteleskoopit ympäri maailmaa ovat kartoittaneet näitä rakenteita, paljastaen monimutkaisia kuvioita, jotka kertovat tarinoita miljoonien vuosien aktiivisuudesta. Jotkut jetit ovat suoria kuin laser. Toiset kiemurtelevat ja taipuvat, kun musta aukko heiluu tai kun jetti törmää galaksien väliseen aineeseen. Ja tässä on jotain todella hämmästyttävää. Kun katsot kvasaaria, et näe sitä sellaisena kuin se on nyt. Näet sen sellaisena kuin se oli miljardeja vuosia sitten. Lähin tunnettu kvasaari on noin 600 miljoonaa valovuotta päässä. Mutta useimmat kvasaarit, joita havaitsemme, ovat paljon kauempana. Jotkut ovat niin kaukana, että niiden valo on lähtenyt matkaan vain muutama 100 miljoonaa vuotta alkuräjähdyksen jälkeen, kun universumi oli vasta lapsuudessaan. Tämä paljastaa jotain syvällistä. Kvasaarit eivät ole tasaisesti jakautuneet ajassa. Niitä oli paljon enemmän varhaisessa universumissa kuin nyt. Kvasaarien kultakausi oli noin 3 miljardia vuotta alkuräjähdyksen jälkeen. Tuolloin universumi oli täynnä nuoria galakseja, jotka törmäilivät ja sulautuivat yhteen, ruokkien niiden keskustojen supermassiivisia mustia aukkoja valtavilla määrillä kaasua. Nyt, 13 miljardia vuotta myöhemmin, useimmat galaksit ovat kuluttaneet kaasunsa. Niiden keskusmustien aukkojen ruokinta on hidastunut. Kvasaarit ovat sammuneet. Mutta eivät kaikki. Jopa meidän oma galaksimme, Linnunrata, sisältää supermassiivisen mustan aukon ytimessään. Sen massa on noin 4 miljoonaa kertaa auringon massa. Juuri nyt se on melko hiljainen, nielee ainetta hitaasti. Mutta miljardeja vuosia sitten se saattoi olla aktiivinen kvasaari, loistaen niin kirkkaasti, että se olisi ollut näkyvissä toiselta puolelta universumia. Ja tulevaisuudessa,
kun linnunrata törmää Andromedaan noin 4 miljardin vuoden kuluttua. Näiden kahden galaksin keskusmustien aukkojen sulautuminen saattaa sytyttää uuden kvasaarin, joka loistaa hetken ennen kuin se jälleen hiljenee. Ajattele sitä. Jokainen kvasaari, jonka näemme, on kuin majakka menneisyydestä. Se kertoo meille, millainen universumi oli miljardeja vuosia sitten. Se näyttää meille galaksien nuoruuden, ajan jolloin tähdet syntyivät nopeammin, kun galaksit törmäilivät väkivaltaisemmin, kun supermassiiviset mustat aukot kasvoivat nopeasti. Kvasaarit ovat aikakapseleita, jotka on pakattu valonsäteisiin. Ja ne ovat myös mittausvälineitä. Koska kvasaarit ovat niin kirkkaita, tähtitieteilijät voivat käyttää niitä tutkimaan kaikkea, mikä on niiden ja meidän välissä. Kun kvasaarin valo kulkee läpi galaksien välisen avaruuden, se kulkee läpi kaasupiilvien, jotka absorboivat tiettyjä aallonpituuksia. Analysoimalla kvasaarin spektriä tutkijat voivat kartoittaa näitä kaasupiilviä, mittaamalla niiden koostumusta, lämpötilaa ja tiheyttä. Tämä on kuin käyttäisi kvasaaria taskulamppuna, joka valaisee universumin pimeät nurkat. Mutta ehkä kaikkein hämmästyttävin asia kvasaareissa on se, mitä ne kertovat meille mustien aukkojen kasvusta. Kun tähtitieteilijät löysivät ensimmäiset kvasaarit varhaisesta universumista, he kohtasivat paradoksin. Nämä objektit sisälsivät supermassiivisia mustia aukkoja, joiden massa oli miljardeja kertoja auringon massa. Mutta universumi oli tuolloin vasta muutaman 100 miljoonan vuoden ikäinen. Miten musta aukko voi kasvaa niin suureksi niin nopeasti? Tämä on edelleen yksi modernin astrofysiikan suurimmista mysteerejä. Teorian mukaan mustat aukot kasvavat nielemällä ainetta ja sulautumalla muiden mustien aukkojen kanssa. Mutta on olemassa raja sille, kuinka nopeasti musta aukko voi kasvaa. Kun se nielee ainetta, säteily, joka syntyy, työntää lisää ainetta pois. Tätä kutsutaan Eddingtonin rajaksi. Kasvaa tämän rajan yli ja musta aukko itse asiassa hidastaa omaa ruokintaansa. Silti varhaisessa universumissa näemme mustia aukkoja, jotka näyttävät kasvaneen paljon nopeammin kuin tämä raja sallisi. Jotkut tutkijat ehdottavat, että nämä mustat aukot syntyivät suoraan valtavista kaasupilvistä, jotka romahtivat ilman, että niiden tarvitsi käydä läpi tähtivaihe. Toiset ehdottavat, että varhaisessa universumissa oli jaksoja, jolloin mustat aukot pystyivät nielemään ainetta paljon nopeammin kuin nykyisin. Vastaus on edelleen epäselvä, mutta jokainen uusi kvasaarin löytö tuo meitä lähemmäs totuutta. Ja löytöjä tulee jatkuvasti. James Webb-avaruusteleskooppi, joka laukaistiin vuonna 2021, on suunniteltu erityisesti havaitsemaan varhaisimpia galakseja ja kvasaareja. Sen infrapunasilmät voivat nähdä läpi pölyn ja kaasun, jotka peittävät näitä kaukaisia objekteja. Ensimmäisten toimintakuukausiensa aikana se on jo löytänyt useita uusia kvasaareja, joista jotkut ovat vielä kauempana ja varhaisempia kuin mikään aiemmin nähty. Jokainen näistä löydöistä on kuin uusi sivu universumin historiankirjassa. Ne kertovat meille, milloin ensimmäiset supermassiiviset mustat aukot syntyivät. Ne näyttävät meille, miten galaksit kehittyivät ajan myötä. Ne paljastavat, miten kvasaarit muokkasivat ympäröivää avaruutta, mahdollisesti jopa vaikuttaen siihen, missä ja milloin tähdet ja planeetat saattoivat muodostua. Mutta kvasaarit eivät ole vain kaukaisia uteliaisuuksia. Ne ovat perustavanlaatuisia universumin toiminnan ymmärtämiselle. Ne edustavat äärimmäisintä energian tuotantoa, jonka tunnemme. Ne näyttävät meille, mitä tapahtuu, kun aine ja energia viedään äärirajoilleen. Ne ovat laboratorioita, joissa voimme tutkia fysiikkaa olosuhteissa, joita emme voi koskaan toistaa maassa. Ja ne muistuttavat meitä siitä, kuinka dynaaminen universumi todella on. Kun katsomme yötaivasta, on helppo ajatella,
että tähdet ja galaksit ovat ikuisia ja muuttumattomia. Mutta todellisuus on paljon väkivaltaisempi ja kauniimpi. Galaksit törmäävät, tähdet räjähtävät, mustat aukot nielevät kaiken lähellään ja ampuvat ulos suihkuja, jotka valaisevat kosmosta. Ja kaiken tämän keskellä, pienellä kivikiekolla, joka kiertää keskinkertaista tähteä galaksin laidalla, me katsomme ylös ja yritämme ymmärtää. Kvasaarit ovat todiste siitä, että universumi on täynnä ihmeellisyyksiä, jotka ylittävät mielikuvituksemme. Ne ovat todiste siitä, että valo, joka saapuu meille läpi miljardin vuoden matkan, kantaa mukanaan tarinoita, jotka ovat odottaneet kertomista pidempään kuin ihmiskunta on ollut olemassa. Ja ne ovat todiste siitä, että vaikka olemme pieniä ja hetkellisiä tässä valtavassa kosmoksessa, meillä on kyky ymmärtää sitä. Kyky nähdä läpi ajan ja avaruuden. Kyky katsoa kvasaarin valoon ja nähdä siinä universumin nuoruus. Mutta mitä muuta nämä kosmisen valon majakat voivat kertoa meille? Miten ne muokkasivat galakseja ympärillään ja mikä on niiden lopullinen kohtalo? Kuvittele galaksi syntymässä. Ei rauhallisesti, ei hiljaa, vaan kaauksessa, joka on niin väkivaltainen, että se muokkaa kaiken, mikä tulee olemaan seuraavat 10 miljardia vuotta. Kaasupilvet romahtavat. Tähdet syttyvät miljoonittain. Ja keskellä kaikkea tätä, kuin kosminen sydän, sykkii kvasaari. Sen säteily ei vain loista, se muokkaa, se rakentaa, se tuhoaa. Se päättää, missä tähdet syntyvät ja missä ne eivät koskaan synny. Kvasaari ei ole vain kirkas valo kaukana avaruudessa. Se on arkkitehti, joka piirtää galaksin tulevaisuuden. Mutta miten valo voi muokata galaksia? Miten säteily, joka on vain fotoneita, voi vaikuttaa miljardien tähtien kohtaloon? Vuonna 2005 tutkijaryhmä Cambridgein yliopistossa julkaisi havainnot, jotka muuttivat käsityksemme galaksien kehityksestä. He olivat tutkineet galakseja, joiden keskustassa oli aktiivinen kvasaari, ja vertailleet niitä galakseihin, joissa ei ollut. Ero oli hämmästyttävä. Galakseissa, joissa oli kvasaari, tähtien syntyminen oli joko äärimmäisen nopeaa tai täysin pysähtynyt. Ei mitään siltä väliltä. Kvasaari joko ruokki tähtien syntymistä tai tukahdutti sen täysin. Se oli kuin kytkin, joka oli joko päällä tai pois päältä. Tämä ilmiö sai nimen kvasaaripalautevaikutus, ja sen ymmärtäminen vaati sukeltamista siihen, miten energia liikkuu läpi galaksin. Kun kvasaari loistaa, se ei lähetä vain valoa. Se lähettää säteilyä kaikilla aallonpituuksilla. Ultraviolettia, röntgensäteitä, gammasäteitä. Tämä säteily törmää kaasupilviin, jotka ympäröivät kvasaaria. Ja kun korkean energian fotoni osuu kaasumolekyyliin, se voi tehdä 2 asiaa. Se voi lämmittää kaasua, antaen molekyyleille enemmän liikeenergiaa. Tai se voi ionosoida kaasua, repimällä elektroneja atomeista, muuttaen neutraalin kaasun plasmaksi. Molemmat prosessit ovat voimakkaita. Kun kaasu lämpenee, se laajenee. Kun se laajenee tarpeeksi, se voi paeta galaksin gravitaatiosta kokonaan. Tämä on kuin kosminen tuuli, joka puhaltaa raaka-aineen pois, josta tähdet muodostuvat. Ilman kaasua ei ole tähtien syntymistä. Galaksi kuolee hitaasti, kun sen olemassa olevat tähdet kuluttavat polttoaineensa, eikä uusia synny tilalle. Mutta joskus vaikutus on päinvastainen. Kun kvasaarin säteily puristaa kaasupilviä, se voi tehdä niistä tiheämpiä. Ja kun kaasupilvi saavuttaa tietyn tiheyden, se alkaa romahtaa oman gravitaationsa alla. Tämä romahdus synnyttää tähtiä. Paljon tähtiä, nopeasti. Tätä kutsutaan tähtien syntymisen purkautumaksi, ja se voi tuottaa satoja tai jopa tuhansia uusia tähtiä vuodessa. Vertailun vuoksi. Linnunrata tuottaa nyt noin 1 tai 2 uutta tähteä vuodessa. Tämä kaksoisvaikutus selittää,
miksi jotkut galaksit, joissa on kvasaareja, ovat tähtien syntymisen tehtaita, kun taas toiset ovat melkein kuolleita. Kaikki riippuu siitä, missä vaiheessa kvasaari on, kuinka voimakkaasti se loistaa ja miten kaasu on jakautunut galaksissa. Mutta säteily on vain osa tarinaa. Muistatko ne jetit, ne valtavat plasmasuihkut, jotka ampuvat ulos kvasaarin navoista lähes valon nopeudella? Ne ovat vielä voimakkaampi muokkausvoima. Vuonna 2008 radioteleskoopit havaitsivat jotain poikkeuksellista galaksissa, joka tunnetaan nimellä Hydra A. Tämä galaksi, joka on noin miljardin valovuoden päässä, sisältää kvasaarin, joka ampuu 2 valtavaa jettiä vastakkaisiin suuntiin. Nämä jetit ulottuvat yli 300 000 valovuoden päähän galaksin keskustasta. Ja kun ne kulkevat läpi galaksien välisen avaruuden, ne työntävät kaasua tieltään kuin kosminen aura. Mutta jetit eivät vain työnnä kaasua sivuun, ne sekoittavat sitä, ne lämmittävät sitä. Ne luovat shokkiaaltoja, jotka kulkevat läpi galaksien välisen väliaineen. Ja nämä shokkiaallot voivat laukaista tähtien syntymistä satojen tuhansien valovuosien päässä itse kvasaarista. On kuin heittäisit kiven lampeen, ja aallot, jotka leviävät ulos, muuttaisivat veden kemiaa ja lämpötilaa kaikkialla, mihin ne koskevat. Tutkijat ovat havainneet tämän ilmiön useissa galakseissa. He näkevät nuoria tähtiä syntymässä pitkin jetin reittiä, kuin helmet nauhassa. Nämä tähdet eivät olisi koskaan syntyneet ilman kvasaaria. Jetti loi olosuhteet, jotka tekivät niiden syntymisen mahdolliseksi. Mutta on myös toinen puoli. Kun jetti on tarpeeksi voimakas, se voi tehdä päinvastoin. Se voi lämmittää kaasua niin paljon, että se ei voi koskaan jäähtyä tarpeeksi romahtaakseen tähdiksi. Tämä on erityisen yleistä massiivisissa galakseissa, joita kutsutaan elliptisiksi galakseiksi. Nämä galaksit ovat täynnä vanhoja, punaisia tähtiä, mutta niissä on hyvin vähän uutta tähtien syntymistä. Ja syy on usein se, että niiden keskuskvasaari on lämmittänyt kaiken kaasun niin kuumaksi, että se ei voi romahtaa. Tämä on yksi modernin astrofysiikan suurimmista oivalluksista. Kvasaarit eivät ole vain passiivisia havaintokohteita. Ne ovat aktiivisia toimijoita galaksien kehityksessä. Ne päättävät, mitkä galaksit jatkavat tähtien tuottamista ja mitkä kuolevat. Ne muokkaavat galaksien kokoa, muotoa ja koostumusta. Ilman kvasaareja universumi näyttäisi täysin erilaiselta. Ajattele sitä näin. Kun katsot galaksia, näet miljardeja tähtiä. Mutta se, mitä et näe, on historia. Historia siitä, miten kvasaari keskustassa muokkasi kaiken. Miten se ruokki tähtien syntymistä miljardeja vuosia sitten. Miten se sitten sammui, kun kaasu loppui. Miten galaksi muuttui sinisestä, nuoresta ja aktiivisesta punaiseksi, vanhaksi ja hiljaiseksi. Jokainen galaksi on muotokuva sen keskuskvasaarin elämästä. Ja tämä tuo meidät yhteen kaikkein kiehtovimmista kysymyksistä. Mikä on kvasaarin elinkaari? Miten se syntyy, elää ja kuolee? Kvasaari syntyy, kun supermassiivinen musta aukko saa äkillisen ruokkeen. Tämä tapahtuu yleensä, kun 2 galaksia törmää. Kun galaksit sulautuvat, niiden kaasupilvet törmäävät, menettävät liikeenergiansa ja putoavat kohti sulautuneen galaksin keskustaa. Siellä ne ruokkivat keskusmustan aukon. Äkillinen kaasun tulva saa mustan aukon loistamaan kirkkaasti. Kvasaari syttyy. Mutta tämä vaihe ei kestä ikuisesti. Kun kvasaari loistaa, se kuluttaa kaasua nopeasti. Muista, että aktiivinen kvasaari voi kuluttaa satoja auringon massoja vuodessa. Tällä vauhdilla jopa valtava kaasusäiliö tyhjenee suhteellisen nopeasti kosmisessa mittakaavassa.
kymmeniä tai satoja miljoonia vuosia. Pitkä aika ihmisen näkökulmasta, mutta silmän räpäys galaksin elämässä. Kun kaasu loppuu, kvasaari alkaa himmetä. Säteily heikkenee, jetit hidastuvat. Lopulta kvasaari sammuu kokonaan, jättäen jälkeensä vain hiljaisen, nälkäisen mustan aukon, joka odottaa seuraavaa ateriaa. Tämä musta aukko ei katoa. Se vain nukkuu, odottaen seuraavaa galaksien törmäystä, seuraavaa kaasun tulvaa, seuraavaa heräämistä. Tämä selittää, miksi näemme niin paljon enemmän kvasaareja varhaisessa universumissa kuin nyt. Varhaisessa universumissa galaksit olivat lähempänä toisiaan. Törmäykset olivat yleisempiä. Kaasua oli enemmän. Olosuhteet olivat täydelliset kvasaarien syntymiselle. Mutta kun universumi laajeni ja galaksit ajautuivat kauemmas toisistaan, törmäykset harvinaistuivat. Kaasu kulutettiin tähtiin. Kvasaarit sammuivat yksi kerrallaan. Nyt, 13 miljardia vuotta alkuräjähdyksen jälkeen, useimmat supermassiiviset mustat aukot ovat hiljaisia. Ne ovat kuin sammuneet tulivuoret, jotka voivat herätä henkiin, mutta ovat nyt levossa. Meidän oma galaksimme on täydellinen esimerkki. Sen keskustassa oleva musta aukko, Sagittarius A-tähti, on melkein täysin hiljainen. Se nielee ainetta hitaasti, loistaen niin heikosti, että sitä on vaikea havaita edes lähietäisyydeltä. Mutta tämä ei ole loppu. Noin 4 miljardin vuoden kuluttua linnunrata törmää Andromeda-galaksiin. Kun nämä kaksi galaksia sulautuvat, niiden keskusmustien aukkojen ympärillä oleva kaasu sekoittuu ja putoaa kohti uutta yhteistä keskustaa. Ja kun tarpeeksi kaasua kerääntyy, uusi kvasaari syttyy. Hetken, kosmisessa mittakaavassa, meidän galaksimme loistaa niin kirkkaasti, että se näkyy toiselta puolelta universumia. Sitten, kun kaasu jälleen loppuu, se sammuu ja uusi, suurempi galaksi jatkaa matkaansa läpi avaruuden. Tämä sykli, herääminen, loistaminen, sammuminen, on toistunut miljardeja kertoja universumin historiassa. Jokainen kvasaari, jonka näemme, on hetki tässä syklissä. Jotkut ovat juuri syttyneet, loistaen kirkkaimmillaan. Toiset ovat jo hiipumassa, viimeiset kaasupilvet putoamassa mustaan aukkoon. Ja jokainen niistä kertoo saman tarinan. Tarinan energiasta, joka on niin valtava, että se muokkaa galakseja, ja ajasta, joka lopulta sammuttaa jopa kirkkaimpien valojen. Mutta kvasaarit eivät vain muokkaa galakseja. Ne muokkaavat myös avaruutta itsessään. Kun kvasaarin säteily kulkee läpi galaksien välisen avaruuden, se kohtaa kaasupilviä, jotka kelluvat tyhjyydessä. Nämä pilvet, jotka koostuvat pääasiassa vedystä ja heliumista, ovat jäänteitä alkuräjähdyksestä. Ne ovat ainetta, joka ei koskaan pudonnut mihinkään galaksiin, joka on kellunut vapaana miljardeja vuosia. Ja kun kvasaarin ultraviolettisäteily osuu näihin pilviin, se ionisoi ne, muuttaen neutraalin vedyn ionisoituneeksi plasmaksi. Tätä prosessia kutsutaan reionisaatioksi, ja se oli yksi universumin historian tärkeimmistä tapahtumista. Alkuräjähdyksen jälkeen, kun universumi jäähtyi, vetyatomit muodostuivat ensimmäistä kertaa. Universumi muuttui läpinäkyvästä läpinäkymättömäksi, kun neutraali vety absorboi valoa. Tätä aikaa kutsutaan pimeäksi aikakaudeksi. Mutta sitten, kun ensimmäiset tähdet ja kvasaarit syttyivät, niiden säteily alkoi ionosoida tätä vetyä uudelleen. Universumi muuttui jälleen läpinäkyväksi. Tämä tapahtui noin muutaman 100 miljoonan vuoden kuluttua alkuräjähdyksestä. Kvasaarit olivat keskeisessä roolissa tässä prosessissa. Niiden valtava energiantuotto tarkoitti, että yksi ainoa kvasaari saattoi ionosoida vetyä miljoonien valovuosien säteellä. Kun yhä useammat kvasaarit syttyivät,
Ne loivat ionosoituneen plasman kuplia, jotka laajenivat ja lopulta sulautuivat yhteen. Lopulta koko universumi oli jälleen ionisoitunut, ja valo saattoi kulkea vapaasti läpi avaruuden. Tämä on yksi syy, miksi kvasaarit ovat niin tärkeitä kosmologialle. Ne eivät ole vain kirkkaita valoja. Ne ovat työkaluja, joilla voimme tutkia universumin historiaa. Kun analysoimme kvasaarin spektriä, näemme absorptioviivoja, jotka kertovat meille kaasupilvistä, jotka ovat sen ja meidän välissä. Nämä viivat paljastavat, milloin reionisaatio tapahtui, miten kaasu oli jakautunut ja jopa mitä alkuaineita oli olemassa eri aikoina. Yksi kiehtovimmista löydöistä tuli vuonna 2018, kun tutkijat havaitsivat kvasaarin, joka oli niin kaukana, että sen valo oli lähtenyt matkaan vain 680 miljoonaa vuotta alkuräjähdyksen jälkeen. Tämä kvasaari, joka sai nimen J0003 plus 2737, sisälsi mustan aukon, jonka massa oli 800 miljoonaa kertaa auringon massa. Mutta miten musta aukko saattoi kasvaa niin suureksi niin nopeasti? Universumi oli tuolloin vasta lapsuudessaan. Tämä löytö haastoi kaikki olemassa olevat teoriat mustien aukkojen kasvusta. Tutkijat ehdottivat useita selityksiä. Ehkä tämä musta aukko syntyi suoraan valtavasta kaasupilvestä, joka romahti ilman tähtien välivaihetta. Ehkä se kasvoi nielemällä ainetta paljon nopeammin kuin teoriat ennustivat. Tai ehkä se oli tulos useiden pienempien mustien aukkojen sulautumisesta hyvin nopeasti. Vastaus on edelleen epäselvä, mutta jokainen uusi löytö tuo meitä lähemmäs ymmärrystä. Ja löytöjä tulee jatkuvasti. James Webb-avaruusteleskooppi on mullistanut kvasaritutkimuksen. Sen kyky nähdä infrapunasäteilyä tarkoittaa, että se voi havaita kvasaareja, jotka ovat niin kaukaisia, että niiden valo on siirtynyt punaiselle niin paljon, että se on näkymätöntä optisille teleskoopeille. Ensimmäisen toimintavuotensa aikana Webb on löytänyt kymmeniä uusia kvasaareja varhaisesta universumista, joista jokainen paljastaa jotain uutta siitä, miten galaksit ja mustat aukot kehittyivät. Yksi kiehtovimmista havainnoista on se, että monet näistä varhaisista kvasaareista ovat ympäröitynä valtavilla määrillä pölyä. Tämä pöly, joka koostuu hiukkasista, jotka ovat pienempiä kuin hiuskarva, absorboi kvasaarin ultraviolettisäteilyä ja säteilee sen uudelleen infrapunana. Tämä tarkoittaa, että osa kvasaarin energiasta lämmittää pölyä, joka sitten loistaa omalla tavallaan. Ja tämä pöly on tärkeää, koska se on raaka-aine, josta planeetat muodostuvat. Tämä paljastaa jotain syvällistä. Kvasaarit eivät vain muokkaa galakseja ja tähtien syntymistä. Ne luovat myös olosuhteita, jotka tekevät planeettojen syntymisen mahdolliseksi. Pöly, joka syntyy tähtien sisällä ja leviää avaruuteen, kun tähdet kuolevat, kertyy kvasaarien ympärille. Siellä se voi lopulta muodostaa planeettoja. Planeetat, joilla saattaa olla elämää. Elämää, joka on olemassa vain siksi, että miljardeja vuosia sitten kvasaari loisti ja loi olosuhteet, jotka tekivät kaiken mahdolliseksi. Tämä on ehkä kaikkein hämmästyttävin oivallus kvasaareista. Ne eivät ole vain väkivaltaisia, tuhoisavia voimia. Ne ovat myös luojia. Ne muokkaavat galakseja. Ne ionosoivat avaruutta. Ne levittävät alkuaineita. Ne luovat olosuhteita tähdille ja planeetoille. Ilman kvasaareja universumi olisi erilaisempi. Galaksit olisivat erilaisia. Tähdet olisivat erilaisia. Ja me, pienet olennot pienellä planeetalla, emme ehkä olisi olemassa ollenkaan. Kun katsot yötaivasta ja ajattelet kvasaaria, joka loistaa miljardien valovuosien päässä, muista tämä. Se ei ole vain valo. Se on arkkitehti. Se on luoja. Se on voima, joka on muokannut kaikkea, mitä näet.
Jokainen tähti, jonka näet, on olemassa osittain siksi, että jossain, joskus, kvasaari loisti ja teki sen syntymisen mahdolliseksi. Jokainen galaksi, jonka näet, on muokattu kvasaarien toimesta. Ja jopa sinä, lukija, olet osa tätä tarinaa. Atomit kehossasi syntyivät tähdissä, jotka syntyivät galakseissa, joita kvasaarit muokkasivat. Kvasaarit ovat siltoja menneisyyden ja nykyisyyden välillä. Ne ovat todistajia universumin nuoruudesta. Ne ovat muistutuksia siitä, että vaikka olemme pieniä, olemme osa jotain paljon suurempaa. Jotain, joka ulottuu läpi ajan ja avaruuden. Jotain, joka yhdistää meidät kaikkein kaukaisimpiin ja kirkkaimpiin objekteihin universumissa. Mutta tarina ei pääty tähän. Kvasaarit eivät ole vain menneisyyden jäänteitä. Ne ovat myös avaimia tulevaisuuteen. Avaimia kysymyksiin, joita emme ole vielä edes osanneet kysyä. Kuvittele, että sinulla on taskulamppu, joka on niin kirkas, että voit nähdä sen toiselta puolelta maapalloa. Nyt kuvittele, että tämä taskulamppu on niin kaukana, että sen valo on matkustanut 10 miljardia vuotta saavuttaakseen silmäsi. Ja silti, kun se lopulta saapuu, se on tarpeeksi kirkas mitattavaksi. Tämä on kvasaarin voima. Mutta tämä voima ei ole vain spektaakkeli. Se on työkalu. Työkalu, jolla voimme mitata itse universumia. Työkalu, jolla voimme punnita näkymätöntä. Työkalu, jolla voimme kartoittaa avaruuden geometriaa ja ajankulkua. Kvasaarit eivät ole vain valoja pimeydessä. Ne ovat kosmisia mittakeppejä, jotka paljastavat universumin syvimmät salaisuudet. Mutta miten valo, joka on matkustanut niin kauan, voi kertoa meille jotain avaruuden rakenteesta? Miten fotonit, jotka lähtivät liikkeelle miljardeja vuosia sitten, voivat paljastaa asioita, joita emme voi nähdä? Vuonna 1979 tähtitieteilijä Dennis Walsh ja hänen kollegansa havaitsivat jotain outoa. He tutkivat kvasaaria, joka oli luetteloitu nimellä Q0907+511. Mutta kun he tarkastelivat sitä tarkemmin, he huomasivat, että se ei ollut yksi kvasaari. Se oli kaksi. Kaksi identtistä kvasaaria, jotka olivat vain 6 kaarisekuntia toisistaan. Sama spektri, sama punasiirtymä, sama kirkkaus, kaikki identtistä. Aluksi he ajattelivat, että kyseessä oli 2 erillistä kvasaaria, jotka sattumalta olivat hyvin samankaltaisia. Mutta todennäköisyys tälle oli käytännössä 0. Sitten joku ehdotti jotain, mikä kuulosti science fictionilta, mutta oli itse asiassa ennustettu Albert Einsteinin yleisen suhteellisuusteorian perusteella jo vuonna 1935. Ehkä ne eivät olleet 2 kvasaaria. Ehkä ne olivat yksi kvasaari, jonka valo oli jakautunut 2. Miten tämä on mahdollista? Vastaus on gravitaatiolinssi. Einsteinin teoria ennusti, että massa vääristää avaruusaikaa. Kun valo kulkee vääristyneen avaruusajan läpi, sen reitti taipuu. Jos valtava objekti, kuten galaksi tai galaksijoukko, on täsmälleen kvasaarin ja meidän välissä, sen gravitaatio voi toimia kuin linssi, taivuttaen kvasaarin valoa. Tämä voi luoda useita kuvia samasta kvasaarista. Joskus 2 kuvaa, joskus 4, joskus jopa täydellisen renkaan, jota kutsutaan Einsteinin renkaaksi. Walshin löytö oli ensimmäinen vahvistettu gravitaatiolinssi. Se todisti, että Einsteinin teoria oli oikea. Mutta se teki myös jotain muuta. Se avasi täysin uuden tavan tutkia universumia. Kun kvasaarin valo taivutetaan galaksin tai galaksijoukon gravitaatiolla, taivutuksen määrä riippuu siitä, kuinka paljon massaa linssiobjektissa on. Mitä massiivisempi objekti, sitä enemmän se taivuttaa valoa. Tämä tarkoittaa, että analysoimalla gravitaatiolinssin luomia kuvia voimme punnita linssiobjektin. Voimme mitata sen massan. Ja tässä tulee kiehtova osa.
Kun teemme tämän, huomaamme, että massa on paljon suurempi kuin mitä näemme. Galaksit ja galaksijoukot sisältävät tähtiä, kaasua ja pölyä. Mutta kun laskemme kaiken tämän näkyvän aineen massan ja vertaamme sitä massaan, jonka gravitaatiolinssi paljastaa, huomaamme, että suurin osa massasta on näkymätöntä. Tätä kutsutaan pimeäksi aineeksi. Se ei säteile valoa, se ei absorboi valoa. Se ei ole vuorovaikutuksessa sähkömagneettisen säteilyn kanssa millään tavalla. Mutta se on siellä. Ja me tiedämme sen, koska se taivuttaa kvasaarien valoa. Ilman kvasaareja emme olisi koskaan löytäneet pimeää ainetta. Tai ainakin emme olisi voineet mitata sitä näin tarkasti. Kvasaarit ovat niin kirkkaita ja niin kaukana, että ne toimivat täydellisinä taustavalon lähteinä. Kun niiden valo kulkee läpi galaksijoukon, se paljastaa kaiken massan, joka on siellä, näkyvän ja näkymättömän. Ja tämä on vasta alkua. Gravitaatiolinssit paljastavat myös jotain vielä oudompaa. Vuonna 2015 tutkijaryhmä Kalifornian yliopistosta analysoi gravitaatiolinssiä, joka oli luonut 4 kuvaa samasta kvasaarista. Nämä kuvat olivat järjestetty ristin muotoon, ja siksi sitä kutsuttiin Einsteinin ristiksi. Mutta kun he mittasivat, kuinka kauan valon oli kestänyt kulkea kustakin reitistä, he havaitsivat jotain hämmästyttävää. Eri reittien pituudet erosivat. Yksi kuva oli saapunut muutaman päivän ennen toista. Toinen muutaman viikon myöhemmin. Kolmas kuukausia myöhemmin. Tämä tarkoittaa, että kun kvasaarissa tapahtuu jotain, vaikkapa äkillinen kirkkauden muutos, näemme sen eri aikoina, eri kuvissa. Ensin yhdessä kuvassa, sitten toisessa, sitten kolmannessa. On kuin katsoisit samaa tapahtumaa useita kertoja, mutta eri hetkillä. Mutta miksi tämä on tärkeää? Koska mittaamalla näiden viiveiden pituudet ja vertaamalla niitä gravitaatiolinssin geometriaan, voimme laskea jotain perustavanlaatuista. Hubblen vakion. Tämä vakio kertoo meille, kuinka nopeasti universumi laajenee. Se on yksi kosmologian tärkeimmistä luvuista. Ja kvasaarit antavat meille tavan mitata se täysin riippumattomasti muista menetelmistä. Tämä on tärkeää, koska eri menetelmät antavat hieman erilaisia tuloksia. Kun mittaamme Hubblen vakion käyttämällä lähellä olevia galakseja, saamme yhden arvon. Kun mittaamme sen käyttämällä kosmista taustasäteilyä, saamme hieman erilaisen arvon. Tätä kutsutaan Hubblen jännitteeksi, ja se on yksi modernin kosmologian suurimmista mysteerejä. Ehkä jotain on pielessä mittauksissamme, tai ehkä jotain on pielessä teorioissa. Kvasaarit tarjoavat kolmannen, riippumattoman tavan mitata tämä vakio. Ja kun saamme tarpeeksi mittauksia, voimme selvittää, mikä on oikein. Mutta gravitaatiolinssit eivät ole ainoa tapa, jolla kvasaarit paljastavat universumin salaisuuksia. On myös toinen, vielä hienovaraisempi menetelmä. Spektrianalyysi. Kun kvasaarin valo kulkee läpi galaksien välisen avaruuden, se kohtaa kaasupilviä. Nämä pilvet absorboivat tiettyjä aallonpituuksia, jättäen tummia viivoja kvasaarin spektriin. Jokainen viiva kertoo meille jotain pilvistä. Mitä alkuaineita ne sisältävät, kuinka kuumia ne ovat, kuinka tiheitä ne ovat ja kuinka nopeasti ne liikkuvat. Analysoimalla näitä viivoja voimme kartoittaa kaiken aineen, joka on kvasaarin ja meidän välissä. Tämä on kuin arkeologia, mutta avaruudessa. Jokainen absorptioviiva on kerros historiaa. Pilvi, joka on lähellä meitä, luo viivan, joka on vain hieman siirtynyt punaiselle. Pilvi, joka on kauempana, luo viivan, joka on siirtynyt enemmän. Pilvi, joka on hyvin kaukana, lähellä itse kvasaaria, luo viivan, joka on siirtynyt valtavasti. Ja kun analysoimme kaikkia näitä viivoja yhdessä, saamme kolmiulotteisen kartan kaikesta aineesta, joka on kvasaarin ja meidän välissä.
Tämä menetelmä on paljastanut jotain hämmästyttävää. Aine ei ole jakautunut tasaisesti avaruudessa. Se muodostaa rakenteita, lankoja ja levyjä, jotka ulottuvat satojen miljoonien valovuosien päähän. Galaksit muodostuvat näiden rakenteiden risteyskohtiin, ja näiden rakenteiden välissä on valtavia tyhjiä alueita, joissa on hyvin vähän ainetta. Tätä kutsutaan kosmiseksi verkoksi, ja se on universumin suurimittakaavaisin rakenne. Ilman kvasaareja emme olisi koskaan nähneet tätä verkkoa. Galaksit ovat liian harvassa näyttääkseen koko rakenteen. Mutta kvasaarit, jotka loistavat läpi koko universumin, paljastavat kaiken aineen, joka on niiden ja meidän välissä. Ne ovat kuin röntgensäteet, jotka näyttävät universumin luurangon. Ja tämä verkko kertoo meille jotain syvällistä. Se kertoo meille, miten aine on kehittynyt ajan myötä. Alkuräjähdyksen jälkeen aine oli jakautunut melkein tasaisesti. Mutta pienet epätasaisuudet, jotka syntyivät kvanttimekaanisista fluktuaatioista inflaation aikana, alkoivat kasvaa gravitaation vaikutuksesta. Alueet, joissa oli hieman enemmän ainetta, vetivät puoleensa lisää ainetta. Ajan myötä nämä pienet epätasaisuudet kasvoivat valtaviksi rakenteiksi. Galaksit muodostuivat. Galaksijoukot muodostuivat. Ja lopulta syntyi kosminen verkko, jonka näemme nyt. Kvasaarit näyttävät meille tämän prosessin eri vaiheissa. Kun katsomme lähellä olevia kvasaareja, näemme verkon sellaisena kuin se on nyt. Kun katsomme kaukaisia kvasaareja, näemme verkon sellaisena kuin se oli miljardeja vuosia sitten, kun se oli vasta muodostumassa. Ja vertaamalla näitä eri aikoja voimme nähdä, miten verkko on kehittynyt. Voimme testata teorioitamme gravitaatiosta ja pimeästä aineesta. Voimme ymmärtää, miten universumi on muuttunut yksinkertaisesta, melkein tasaisesta tilasta monimutkaiseksi, rakenteelliseksi kosmokseksi, jonka näemme nyt. Mutta on vielä yksi asia, jonka kvasaarit paljastavat. Jotain, joka on vielä mystisempää kuin pimeä aine. Jotain, joka muuttaa itse avaruuden luonnetta. Vuonna 1998 2 tutkijaryhmää julkaisi havainnot, jotka järkyttivät kosmologian perusteita. He olivat tutkineet kaukaisia supernovoja, tähtien räjähdyksiä, joita voidaan käyttää etäisyyden mittaamiseen. Ja he havaitsivat, että nämä supernovat olivat himmeämpiä kuin niiden pitäisi olla. Tämä tarkoitti, että ne olivat kauempana kuin odotettu. Ja tämä puolestaan tarkoitti, että universumi ei vain laajennut, se kiihtyi. Tämä oli täysin odottamatonta. Gravitaation pitäisi hidastaa laajentumista, ei nopeuttaa sitä. Mutta havainnot olivat selkeitä. Jotain työnsi galakseja kauemmas toisistaan yhä nopeammin. Tätä jotain kutsuttiin pimeäksi energiaksi, ja se muodostaa noin 70% universumin kokonaisenergiasta. Mutta mitä pimeä energia on? Kukaan ei tiedä. Se on yksi fysiikan suurimmista mysteerejä. Mutta kvasaarit auttavat meitä tutkimaan sitä. Koska kvasaarit ovat niin kirkkaita ja niin kaukana, ne tarjoavat tavan mitata universumin laajentumista eri aikoina. Kun analysoimme kvasaarien punasiirtymiä ja vertaamme niitä niiden etäisyyksiin, voimme nähdä, miten laajentumisen nopeus on muuttunut ajan myötä. Ja tämä kertoo meille, miten pimeä energia on käyttäytynyt. Jotkut teoriat ehdottavat, että pimeä energia on vakio, joka on ollut sama koko universumin historian ajan. Tätä kutsutaan kosmologiseksi vakioksi, ja se oli itse asiassa Einsteinin alkuperäinen idea, jonka hän myöhemmin hylkäsi. Toiset teoriat ehdottavat, että pimeä energia muuttuu ajan myötä, että se on dynaaminen kenttä, joka kehittyy. Kvasaarit antavat meille tavan testata näitä teorioita. Ja tässä on jotain todella syvällistä. Kun tutkimme kvasaareja, emme vain tutki kaukaisia objekteja. Tutkimme itse avaruuden ja ajan luonnetta.
Tutkimme, miten gravitaatio toimii suurimmissa mittakaavoissa. Tutkimme, mistä universumi on tehty ja miten se kehittyy. Kvasaarit ovat ikkunoita, ei vain menneisyyteen, vaan myös universumin perustavanlaatuiseen luonteeseen. Ajattele sitä näin. Kun fyysikko tutkii atomia, hän käyttää hiukkaskiihdytintä. Kun hän tutkii ydintä, hän käyttää vielä voimakkaampaa kiihdytintä. Mutta kun hän haluaa tutkia itse avaruusaikaa, hän ei voi rakentaa konetta, joka on tarpeeksi voimakas. Sen sijaan hän katsoo ylös. Hän katsoo kvasaaria. Koska kvasaari on luonnon oma kiihdytin, laboratorio, joka on niin voimakas, että se testaa fysiikan lakeja äärirajoilla. Ja nämä testit ovat paljastaneet jotain hämmästyttävää. Fysiikan lait näyttävät olevan samat kaikkialla universumissa ja kaikissa ajoissa. Kun analysoimme kvasaarien spektrejä, näemme samat absorptioviivat, jotka näemme laboratorioissa maassa. Vetyatomi, joka oli olemassa 10 miljardia vuotta sitten toisella puolella universumia, käyttäytyi täsmälleen samalla tavalla kuin vetyatomi täällä ja nyt. Valon nopeus oli sama. Gravitaatiovakio oli sama. Kaikki perustavanlaatuiset vakiot olivat samat. Tämä ei ole itsestäänselvyys. Teoriat, jotka yrittävät yhdistää kvanttimekaniikan ja gravitaation, ehdottavat usein, että nämä vakiot saattavat muuttua ajan myötä. Mutta kvasaarit kertovat meille, että jos ne muuttuvat, muutos on niin pieni, että emme voi havaita sitä. Universumi on hämmästyttävän yhtenäinen, mutta on yksi asia, joka muuttuu. Aika itse. Einsteinin yleinen suhteellisuusteoria ennustaa, että aika kulkee eri nopeudella eri gravitaatiokentissä. Mitä voimakkaampi gravitaatiokenttä, sitä hitaammin aika kulkee. Tätä kutsutaan gravitaatioaikadilataatioksi. Ja kvasaarit tarjoavat tavan testata tätä äärimmäisissä olosuhteissa. Kun aine putoaa kohti kvasaarin keskustaa, se liikkuu yhä syvemmälle musta aukon gravitaatiokenttään. Ja kun se tekee niin, aika alkaa hidastua sen näkökulmasta. Jos voisit jotenkin seurata yksittäistä atomia, kun se putoaa kohti tapahtumahorisonttia, näkisit sen liikkuvan yhä hitaammin. Sen säteilemä valo siirtyisi yhä enemmän punaiselle. Ja lopulta, juuri ennen kuin se ylittää tapahtumahorisontin, se näyttäisi pysähtyvän kokonaan, jäätyneen ajassa. Tietenkin emme voi seurata yksittäisiä atomeja, mutta voimme nähdä tämän vaikutuksen kvasaarien säteilyssä. Kun analysoimme kvasaarien spektrejä, näemme, että tietyt spektriviivat ovat leventyneet. Tämä leventyminen johtuu siitä, että eri osat akkreetiokiekosta liikkuvat eri nopeuksilla ja ovat eri syvyyksissä gravitaatiokentässä. Osa säteilystä tulee alueelta, jossa aika kulkee melkein normaalisti. Osa tulee alueelta, jossa aika on hidastunut merkittävästi. Ja kun kaikki tämä säteily yhdistyy, saamme leventyneen spektriviivan. Tämä leventyminen kertoo meille jotain syvällistä. Se kertoo meille, että Einsteinin teoria on oikea jopa äärimmäisissä olosuhteissa. Se kertoo meille, että aika todella on suhteellista, että se riippuu siitä, missä olet ja miten nopeasti liikut. Ja se muistuttaa meitä siitä, että universumi on paljon oudompaa kuin arkikokemus antaa ymmärtää. Mutta ehkä kaikkein hämmästyttävin asia kvasaareista on se, miten ne yhdistävät kaiken. Ne yhdistävät pienimmän ja suurimman, kvanttimekaniikan ja gravitaation, menneisyyden ja nykyisyyden, näkyvän ja näkymättömän. Kun kvasaari loistaa, se lähettää fotoneita. Nämä fotonit ovat kvanttimekaanisia objekteja, pieniä energiapaketteja, jotka käyttäytyvät sekä hiukkasina että aaltoina. Mutta kun ne kulkevat läpi universumin, ne kokevat gravitaation vaikutuksen, joka on kuvattu yleisellä suhteellisuusteorialla. Ne taivutetaan massiivisten objektien ympäri.
Niiden aallonpituus venyy avaruuden laajentumisen mukana. Ja kun ne lopulta saapuvat teleskooppiin maassa, ne kertovat tarinan, joka yhdistää nämä kaksi teoriaa. Tämä on yksi syy, miksi fyysikot ovat niin kiinnostuneita kvasaareista. Ne ovat luonnollisia laboratorioita, joissa voimme tutkia, miten kvanttimekaniikka ja gravitaatio toimivat yhdessä. Ja ehkä jonain päivänä, kun analysoimme tarpeeksi kvasaarien dataa, löydämme vihjeen siitä, miten nämä kaksi teoriaa voidaan yhdistää yhdeksi yhtenäiseksi teoriaksi. Teoriaksi, joka kuvaa kaiken, pienimmästä kvarkista suurimpaan galaksijoukkoon. Mutta tämä tulevaisuus on vielä edessä. Toistaiseksi kvasaarit jatkavat salaisuuksiensa paljastamista yksi fotoni kerrallaan. Ja jokainen uusi havainto tuo uusia kysymyksiä. Kun James Webb-teleskooppi löytää yhä kaukaisempia kvasaareja, me kysymme, miten nämä valtavat mustat aukot syntyivät niin nopeasti? Kun analysoimme gravitaatiolinssejä, me kysymme, mistä pimeä aine todella koostuu? Kun mittaamme universumin laajentumista, me kysymme, mikä on pimeän energian todellinen luonne? Nämä kysymykset eivät ole vain akateemisia. Ne ovat perustavanlaatuisia. Ne koskevat sitä, mistä tulemme, mihin olemme menossa ja mikä on paikkamme tässä valtavassa kosmoksessa. Ja kvasaarit, nämä miljardeja kertoja aurinkoamme kirkkaammat majakat, ovat avaimia näihin vastauksiin. Kun seuraavan kerran katsot yötaivasta, ajattele tätä. Jossain siellä, niin kaukana, että sen valo on matkustanut miljardeja vuosia, loistaa kvasaari. Sen valo on kulkenut läpi galaksien, läpi kosmisen verkon, läpi avaruuden itsensä. Se on taivutettu pimeän aineen gravitaatiolla. Se on venytetty pimeän energian vaikutuksesta. Se on kantanut mukanaan tietoa kaikesta, mitä se on kohdannut matkallaan. Ja nyt, tässä hetkessä, se saapuu maahan. Se osuu teleskooppiin. Se muuttuu dataksi. Ja tutkijat ympäri maailmaa analysoivat sitä, yrittäen ymmärtää, mitä se kertoo meille. Tämä on kvasaarien todellinen voima. Ei vain niiden uskomaton kirkkaus, vaan se, mitä tämä kirkkaus paljastaa. Ne ovat enemmän kuin valoja pimeydessä. Ne ovat viestejä menneisyydestä. Ne ovat mittausvälineitä nykyisyydelle. Ne ovat avaimia tulevaisuuteen. Ne ovat todiste siitä, että vaikka universumi on valtava ja vanha ja täynnä mysteereitä, me voimme ymmärtää sitä. Yksi fotoni kerrallaan. Yksi havainto kerrallaan. Yksi kvasaari kerrallaan. Ja tarina jatkuu, koska jokainen vastaus synnyttää uusia kysymyksiä. Jokainen löytö avaa uusia ovia. Ja kvasaarit, nämä kosmisen historian todistajat, jatkavat loistamistaan, odottaen, että me kysymme seuraavan kysymyksen. Ymmärrän täydellisesti, mitä ajattelet juuri nyt. Olemme puhuneet kvasaareista, kuin ne olisivat ymmärrettäviä. Kuin voisimme todella käsittää, mitä tarkoittaa, että yksi objekti loistaa 1000 miljardia kertaa kirkkaampana kuin aurinko. Kuin voisimme todella ymmärtää, mitä tapahtuu, kun aine kiihtyy 99,9% valon nopeudesta. Kuin meillä olisi todella käsitys siitä, mitä tarkoittaa, että aika hidastuu, avaruus vääristyy ja kaikki fysiikan lait, jotka tunnemme, viedään äärirajoilleen. Totuus on, emme voi todella ymmärtää, ei intuitiivisesti. Emme voi, koska kaikki kokemuksemme, kaikki evoluutiomme, kaikki aistimme ovat kehittyneet maailmassa, jossa nopeudet ovat hitaita, gravitaatiokentät heikkoja ja energiat vaatimattomia. Olemme kuin muurahaisia, jotka yrittävät ymmärtää hurrikaania, kuin bakteereita, jotka yrittävät käsittää valtamerta. Mittakaava on väärä. Kokemus puuttuu. Mutta tämä ei tarkoita, ettemme voisi yrittää.
Tämä ei tarkoita, ettemme voisi käyttää matematiikkaa, fysiikkaa ja mielikuvitusta rakentaaksemme sillan sen välillä, mitä tiedämme, ja sen välillä, mitä kvasaarit todella ovat. Ja kun teemme niin, kun todella yritämme ymmärtää, mitä tapahtuu kvasaarin ytimessä, kohtaamme jotain, joka on yhtä aikaa kaunista ja pelottavaa. Kohtaamme paikan, jossa fysiikka, sellaisena kuin sen tunnemme, alkaa murtua. Aloitetaan jostain, mikä kuulostaa yksinkertaiselta. Lämpötilasta. Kun aine putoaa kohti kvasaarin keskustaa, se kiihtyy. Gravitaatio muuttaa potentiaalienergian liikeenergiaksi, ja kun hiukkaset törmäävät toisiinsa akkreetiokiekossa, tämä liikeenergia muuttuu lännöksi. Mutta kuinka kuumaksi? Auringon pinta on noin 5700 astetta. Sen ydin on noin 15 miljoonaa astetta. Nämä ovat lämpötiloja, joissa vetyatomit sulautuvat heliumiksi, vapauttaen energiaa, joka pitää auringon loistamassa. Mutta kvasaarin akkreetiokiekossa lämpötilat ovat aivan eri luokkaa. Kiekon sisäosat, lähellä tapahtumahorisonttia, saavuttavat lämpötiloja, jotka ovat satoja miljardeja asteita. Tässä lämpötilassa atomit eivät vain hajoa, ne hajoavat täysin. Elektronit repeytyvät irti ytimistä. Ytimet itsessään hajoavat protoneiksi ja neutroneiksi. Ja lopulta, kun lämpötila nousee tarpeeksi korkeaksi, jopa protonit ja neutronit hajoavat kvarkeiksi ja gluoneiksi. Aine ei ole enää atomeja. Se ei ole edes hiukkasia sellaisina kuin ne tunnemme. Se on kvarkki-gluoniplasma. Tila, jossa aine oli viimeisen kerran heti alkuräjähdyksen jälkeen, kun universumi oli vain mikrosekunteja vanha. Tämä tarkoittaa, että jokainen kvasaari on aikakone. Ei siinä mielessä, että se vie meidät ajassa taaksepäin, vaan siinä mielessä, että se luo olosuhteet, jotka olivat olemassa vain universumin ensimmäisenä hetkinä. Se on laboratorio, jossa voimme tutkia, millainen universumi oli ennen kuin ensimmäiset atomit muodostuivat, ennen kuin ensimmäiset ytimet syntyivät, ennen kuin mikään, mitä tunnistaisimme aineeksi, oli olemassa. Mutta lämpötila on vain yksi mittari. On myös paine. Akkreetiokiekossa paine on niin valtava, että se uhmaa kaikkea, mitä voimme luoda maassa. Maan ytimessä paine on noin 360 gigapaskalia. Tämä on tarpeeksi muuttamaan hiilen timantiksi. Mutta kvasaarin akkreetiokiekossa paine on miljoonia kertoja suurempi. Tässä paineessa aine käyttäytyy tavoilla, joita emme täysin ymmärrä. Kvanttimekaniikan lait alkavat toimia eri tavalla. Hiukkaset, jotka normaalisti eivät ole vuorovaikutuksessa, alkavat olla. Tyhjiö itse alkaa käyttäytyä kuin aine. Ja sitten on magneettikentät. Maan magneettikenttä on noin 50 mikroteslaa. Se on tarpeeksi voimakas ohjaamaan kompassin neulaa. Auringon magneettikenttä on noin 1 tesla, tarpeeksi voimakas luomaan auringon pilkkuja ja purkauksia. Mutta kvasaarin akkreetiokiekossa magneettikentät voivat saavuttaa miljardi teslaa tai enemmän. Tässä kentässä atomit venytetään pitkiksi ohuiksi langoiksi. Elektronien radat vääristyvät niin paljon, että atomit eivät enää ole pallomaisia. Ne ovat kuin neuloja, jotka osoittavat magneettikentän suuntaan. Nämä magneettikentät ovat myös vastuussa jeteistä. Ne kiertyvät ja vääntyvät muodostaen magneettisia putkia, jotka ulottuvat kohti suoraan kiekkoa vastaan. Ja kun plasma virtaa näitä putkia pitkin, se kiihtyy nopeuksiin, jotka ovat niin lähellä valon nopeutta, että relativististen vaikutusten on otettava huomioon. Ja tässä kohtaamme jotain todella outoa. Jotain, mikä haastaa intuitiomme siitä, miten maailma toimii. Kun hiukkanen liikkuu lähellä valon nopeutta, sen massa kasvaa. Ei siksi,
että siihen lisättäisiin ainetta, vaan siksi, että energia ja massa ovat sama asia, kuten Einstein osoitti kaavallaan E yhtä kuin mc4. Mitä nopeammin hiukkanen liikkuu, sitä enemmän energiaa sillä on, ja sitä massiivisemmaksi se tulee. Kun nopeus lähestyy valon nopeutta, massa lähestyy ääretöntä. Tämä tarkoittaa, että kvasaarin jeteissä liikkuvat hiukkaset ovat tuhansia tai jopa miljoonia kertoja massiivisempia kuin ne olisivat levossa. Protoni, joka normaalisti painaa noin 1,67 kertaa 10 potenssiin miinus 27 kilogrammaa, voi painaa yhtä paljon kuin bakteeri. Elektroni, joka on normaalisti lähes massaton, voi painaa yhtä paljon kuin pölypartikkeli. Ja kun nämä hiukkaset törmäävät johonkin, vaikkapa galaksien väliseen kaasuun, ne vapauttavat kaiken tämän energian kerralla. Tulos on shokkiaalto, joka voi lämmittää kaasua miljooniin asteisiin ja laukaista tähtien syntymistä satojen tuhansien valovuosien päässä. Mutta ehkä kaikkein oudoin asia kvasaareissa on se, mitä tapahtuu ajalle. Olemme jo puhuneet siitä, miten aika hidastuu voimakkaissa gravitaatiokentissä. Mutta emme ole todella käsitelleet, mitä tämä tarkoittaa. Joten kuvittele tämä. Sinulla on 2 identtistä kelloa. Asetat yhden kauaksi kvasaarista, turvalliseen etäisyyteen. Toisen pudotat kohti kvasaaria. Mitä tapahtuu? Aluksi molemmat kellot tikittävät samaa tahtia. Mutta kun putoava kello lähestyy kvasaaria, se alkaa hidastua. Ei siksi, että kello olisi rikki, vaan siksi, että aika itse hidastuu. Jos voisit jotenkin katsoa molempia kelloja samanaikaisesti, näkisit kaukaisen kellon tikittävän normaalisti, kun taas putoava kello tikittäisi yhä hitaammin. Kun se saavuttaa etäisyyden, joka on vain muutaman tapahtumahorisontin säteen päässä, 1 sekunti putoavassa kellossa vastaa tunteja kaukaisessa kellossa. Lähempänä vielä, 1 sekunti vastaa päiviä, sitten viikkoja, sitten vuosia. Ja juuri ennen kuin kello ylittää tapahtumahorisontin, aika pysähtyy kokonaan kaukaisen tarkkailijan näkökulmasta. Kello näyttää jäätyneen. Viimeinen fotoni, jonka se lähettää, on niin punasiirtynyt, että sen aallon pituus on käytännössä ääretön. Kello katoaa näkyvistä, ei siksi, että se olisi tuhoutunut, vaan siksi, että aika on pysähtynyt. Mutta kellon omasta näkökulmasta mikään tästä ei tapahdu. Se jatkaa tikittämistä normaalisti. Se ylittää tapahtumahorisontin, se jatkaa putoamistaan kohti singulariteettia. Ja lopulta, kun se saavuttaa pisteen, jossa gravitaatiokentän voimakkuus muuttuu niin nopeasti, että kellon eri osat kokevat eri gravitaation, se repeää kappaleiksi. Tätä kutsutaan spagettifikaatioksi, ja se on kohtalo kaikelle, mikä putoaa mustaan aukkoon. Tämä on yksi mustan aukon oudoimmista ominaisuuksista. Ulkopuolisen tarkkailijan näkökulmasta mikään ei koskaan ylitä tapahtumahorisonttia. Kaikki vain hidastuu ja jäätyy juuri sen ulkopuolelle. Mutta putoavan objektin näkökulmasta se ylittää horisontin ja jatkaa putoamistaan. Molemmat näkökulmat ovat oikeita. Molemmat tapahtuvat. Mutta ne tapahtuvat eri todellisuuksissa, eri aikakehyksissä, jotka eivät voi kommunikoida keskenään. Tämä on se, mitä tarkoitan, kun sanon, että fysiikka murtuu. Ei siinä mielessä, että lait lakkaavat toimimasta, vaan siinä mielessä, että ne johtavat johtopäätöksiin, jotka ovat niin outoja, niin vastoin intuitiota, että ne haastavat käsityksemme todellisuudesta itsestään. Ja sitten on informaatioparadoksi. Kvanttimekaniikan mukaan informaatiota ei voi tuhota. Jos tiedät systeemin täydellisen tilan yhdellä hetkellä, voit laskea sen tilan millä tahansa muulla hetkellä, sekä menneisyydessä että tulevaisuudessa. Tämä on perustavanlaatuinen periaate.
Mutta mitä tapahtuu, kun informaatio putoaa mustaan aukkoon? Ulkopuolisen tarkkailijan näkökulmasta informaatio näyttää katoavan. Se ylittää tapahtumahorisontin eikä voi koskaan palata. Mutta kvanttimekaniikan mukaan sen pitäisi olla jossain. Se ei voi vain kadota. Tämä on mustan aukon informaatioparadoksi, ja se on yksi teoreettisen fysiikan suurimmista ratkaisemattomista ongelmista. Stephen Hawking ehdotti ratkaisua vuonna 1974. Hän osoitti, että mustat aukot eivät ole täysin mustia. Ne säteilevät. Kvanttimekaaniset fluktuaatiot tapahtumahorisontin lähellä luovat hiukkaspareja, joista toinen putoaa mustaan aukkoon ja toinen pakenee. Tämä pakeneva hiukkanen kantaa mukanaan energiaa, ja ajan myötä musta aukko menettää massaa. Lopulta, uskomattoman pitkän ajan kuluttua, se haihtuu kokonaan. Mutta tämä Hawkingin säteily näyttää olevan täysin satunnaista. Se ei näytä kantavan mitään informaatiota siitä, mitä mustaan aukkoon putosi. Joten informaatio näyttää silti katoavan. Tämä johti vuosikymmeniä kestäneeseen keskusteluun fyysikkojen keskuudessa. Jotkut väittivät, että informaatio todella katoaa, että kvanttimekaniikka on väärässä. Toiset väittivät, että informaatio on jotenkin koodattu Hawkingin säteilyyn tavalla, jota emme vielä ymmärrä. Viime vuosina on syntynyt konsensus, että informaatio säilyy, mutta tapa, jolla se säilyy, on niin monimutkainen ja niin kaukana arkikokemuksestamme, että se vaatii täysin uuden tavan ajatella avaruutta, aikaa ja informaatiota. Jotkut teoriat ehdottavat, että informaatio on koodattu tapahtumahorisontin pintaan, että kolmiulotteinen objekti, joka putoaa mustaan aukkoon, muuttuu kaksiulotteiseksi kuvioksi horisontissa. Tätä kutsutaan holografiseksi periaatteeksi, ja se on yksi modernin teoreettisen fysiikan kiehtovimmista ideoista. Kvasaarit ovat paikkoja, joissa nämä kysymykset eivät ole vain teoreettisia. Ne ovat paikkoja, joissa informaatiota todella putoaa mustiin aukkoihin valtavalla nopeudella. Jokainen sekunti miljardeja kiloja ainetta, jokainen atomi täynnä informaatiota putoaa tapahtumahorisontin yli. Ja me emme tiedä, mitä tälle informaatiolle tapahtuu. Katoaako se? Säilyykö se? Muuttuuko se joksikin, jota emme voi edes kuvitella? Nämä eivät ole vain filosofisia kysymyksiä. Ne ovat kysymyksiä, jotka koskevat universumin perustavanlaatuista luonnetta. Ne ovat kysymyksiä, jotka yhdistävät pienimmän ja suurimman, kvanttimekaniikan ja gravitaation, informaation ja energian. Ja tässä on jotain, mikä on sekä nöyryyttävää että inspiroivaa. Olemme lajina, joka on ollut olemassa vain muutaman 100 000 vuoden. Olemme harjoittaneet tiedettä vain muutaman 100 vuoden. Ja silti olemme päässeet pisteeseen, jossa voimme kysyä näitä kysymyksiä. Voimme osoittaa kvasaaria, objektia, joka on miljardeja valovuosia päässä, ja sanoa, tuossa objektissa, fysiikan lait viedään äärirajoilleen. Tuolla tapahtuu jotain, jota emme täysin ymmärrä. Mutta voimme tutkia sitä, voimme mitata sitä, voimme oppia siitä. Tämä on tieteen voima. Ei se, että meillä olisi kaikki vastaukset, vaan se, että meillä on menetelmä kysyä kysymyksiä ja etsiä vastauksia. Menetelmä, joka on vienyt meidät muinaisista myyttisistä selityksistä kvanttimekaniikkaan ja yleiseen suhteellisuusteoriaan. Menetelmä, joka on paljastanut, että universumi on paljon oudompaa, paljon kauniimpaa, paljon monimutkaisempaa kuin kukaan olisi voinut kuvitella. Ja kvasaarit ovat täydellinen esimerkki tästä. Ne ovat objekteja, jotka eivät pitäneet olla olemassa. Kun Alan Sandage havaitsi ensimmäisen kvasaarin vuonna 1960,
Hänellä ei ollut teoriaa, joka selittäisi sen. Ei ollut mitään tunnettua prosessia, joka voisi tuottaa niin paljon energiaa. Mutta sen sijaan, että hän olisi hylännyt havainnon tai turvautunut yliluonnollisiin selityksiin, hän ja muut tutkijat jatkoivat työskentelyä. He kehittivät uusia teorioita, he tekivät uusia havaintoja ja lopulta he ymmärsivät. Supermassiiviset mustat aukot, akkreetiokiekot, relativistinen plasma, magneettiset jetit, kaikki tämä oli olemassa, odottaen löytämistä. Ja nyt, yli 60 vuotta myöhemmin, meillä on James Webb-teleskooppi, joka löytää kvasaareja, jotka ovat vielä kaukaisempia, vielä varhaisempia, vielä mystisempiä. Meillä on Event Horizon Telescope, joka on ottanut ensimmäisen kuvan mustan aukon tapahtumahorisontin varjosta. Meillä on gravitaatioaaltodetektorit, jotka kuulevat mustien aukkojen sulautumisia. Meillä on työkaluja, joita Sandich ei olisi voinut edes kuvitella. Ja silti, mitä enemmän opimme, sitä enemmän kysymyksiä syntyy. Miten ensimmäiset supermassiiviset mustat aukot syntyivät? Mikä on pimeän aineen todellinen luonne? Miten informaatio säilyy mustissa aukoissa? Voimmeko yhdistää kvanttimekaniikan ja gravitaation? Onko universumimme ainoa vai onko olemassa ääretön määrä rinnakkaisia universumeja? Nämä kysymykset saattavat kuulostaa liian suurilta, liian vaikeilta, liian kaukaisilta arkielämästämme. Ja tavallaan ne ovatkin. Mutta tavallaan ne eivät ole. Koska nämä kysymykset koskevat sitä, keitä me olemme. Ne koskevat sitä, mistä tulemme. Ne koskevat sitä, mikä on paikkamme tässä valtavassa, oudossa, kauniissa kosmoksessa. Kun katsot kvasaaria, tai pikemminkin kun katsot dataa, joka edustaa kvasaaria, koska et voi nähdä sitä paljain silmin. Et katso vain kaukaiseen objektiin. Katsot peiliin. Peiliin, joka näyttää meille, mitä universumi voi olla äärimmillään. Peiliin, joka näyttää meille, kuinka pieniä olemme ja kuinka suuria voimme ajatella. Peiliin, joka näyttää meille, että vaikka emme ymmärrä kaikkea, voimme ymmärtää jotain, ja se jotain on ihmeellistä. Kvasaarit loistavat miljardeja kertoja kirkkaampina kuin aurinko, mutta ehkä niiden todellinen kirkkaus ei ole niiden säteilyssä. Ehkä se on siinä, mitä ne paljastavat. Siinä, miten ne pakottavat meidät ajattelemaan suuremmin, syvemmin, rohkeammin. Siinä, miten ne muistuttavat meitä siitä, että universumi on täynnä ihmeellisyyksiä, jotka odottavat löytämistä. Ja siinä, miten ne näyttävät meille, että vaikka olemme pieniä ja hetkellisiä, meillä on jotain, mitä millään muulla tunnetulla olennolla universumissa ei ole. Kyky kysyä miksi. Miksi kvasaarit loistavat? Miksi universumi on olemassa? Miksi me olemme täällä, katsomassa ylös, ihmettelemässä? Emme tiedä kaikkia vastauksia. Emme ehkä koskaan tiedä. Mutta se, että voimme kysyä, se, että voimme etsiä, se, että voimme löytää edes osan totuudesta, se on jotain, mikä tekee meidät ainutlaatuisiksi. Se on jotain, mikä tekee tästä matkasta, tästä lyhyestä hetkestä, kosmisessa historiassa, merkityksellisen. Kvasaarit ovat todistajia. Todistajia universumin nuoruudesta. Todistajia äärimmäisestä energiasta. Todistajia siitä, että todellisuus on oudompaa kuin kuvittelemme. Ja me, pienet olennot pienellä planeetalla, olemme todistajia todistajille. Katsomme niiden valoa. Analysoimme niiden säteilyä. Yritämme ymmärtää niiden viestejä. Ja siinä prosessissa ymmärrämme jotain syvällistä. Että universumi ei ole vain paikka, jossa olemme. Se on paikka, jonka voimme ymmärtää. Yksi fotoni kerrallaan. Yksi kvasaari kerrallaan. Yksi kysymys kerrallaan. Ja matka jatkuu. Koska jokainen vastaus on vain alku seuraavalle kysymykselle. Jokainen löytö on vain portti syvempään mysteeriin. Ja kvasaarit,
Nämä kosmisen historian majakat jatkavat loistamistaan, odottaen, että kysymme, mitä seuraavaksi? Palataan hetkeksi alkuun. Muistatko sen fotonin, josta aloitimme? Sen, joka lähti matkaan aikana, jolloin maapallolla ei ollut yhtään monisoluista elämänmuotoa. Sen, joka on matkustanut läpi avaruuden laajentumisen, läpi galaksien syntymisen ja tuhoutumisen, läpi ajan itsensä. Se fotoni on nyt täällä. Se on saapunut perille. Mutta mitä se todella kantaa mukanaan? Se kantaa mukanaan enemmän kuin vain energiaa. Se kantaa mukanaan todistuksen. Todistuksen ajasta, jolloin universumi oli nuori ja väkivaltainen. Todistuksen paikasta, jossa fysiikan lait viedään äärirajoilleen. Todistukeen siitä, että jossain miljardeja vuosia sitten tapahtui jotain niin valtavaa, että sen valo matkustaa edelleen läpi kosmos. Mutta se kantaa mukanaan myös kysymyksen. Kysymyksen, joka on yhtä vanha kuin tietoisuus itse. Mitä tämä kaikki tarkoittaa? Filosofit ovat vuosisatojen ajan pohtineet ihmisen paikkaa universumissa. Muinaiset kreikkalaiset ajattelivat, että maa oli kaiken keskipiste. Keskiajan ajattelijat uskoivat, että tähdet olivat kiinnitettyjä kristallisiin sfääreihin. Vielä 100 vuotta sitten ajattelimme, että linnunrata oli koko universumi. Jokainen uusi löytö on tehnyt meidät pienemmiksi. Jokainen uusi havainto on siirtänyt meitä kauemmas keskipisteestä. Ja nyt tiedämme, olemme pienellä planeetalla, joka kiertää keskinkertaista tähteä, galaksin laidalla, yhdessä sadoista miljardeista galakseista. Olemme niin pieniä, että jos kuvaisit koko universumin kartalle, jossa jokainen galaksi olisi pisteen kokoinen, koko aurinkokuntamme olisi pienempi kuin atomi, pienempi kuin kvarkki, pienempi kuin mikään, mitä voimme mitata. Tämä voisi olla lamaannuttavaa. Tämä voisi saada meidät tuntemaan itsemme merkityksettömiksi. Mutta kvasaarit opettavat meille jotain muuta. Ne opettavat meille, että koko ei ole sama asia kuin merkitys. Kvasaari on miljardi kertaa massiivisempi kuin aurinko. Se loistaa 1000 miljardia kertaa kirkkaampana. Se vaikuttaa galakseihin satojen tuhansien valovuosien päässä. Mutta kvasaari ei tiedä, että se on olemassa. Se ei ihmettele. Se ei kysy kysymyksiä. Se vain on. Sokea voima, joka noudattaa fysiikan lakeja ilman tietoisuutta, ilman tarkoitusta, ilman merkitystä. Mutta sinä tiedät, sinä ihmettelet, sinä kysyt. Ja tässä on jotain syvällistä. Universumi on tuottanut rakenteita, jotka voivat ymmärtää itsensä. Atomit, jotka syntyivät tähtien ytimissä, ovat järjestäytyneet tavalla, joka luo tietoisuuden. Ja tämä tietoisuus voi katsoa takaisin kohti tähtiä, kohti kvasaareja, kohti alkuräjähdystä ja kysyä, mistä tämä kaikki tuli? Miksi se on olemassa? Mitä se tarkoittaa? Emme tiedä, onko tietoisuus harvinaista vai yleistä universumissa. Emme tiedä, ovatko muut planeetat täynnä elämää vai olemmeko yksin. Mutta tiedämme tämän. Tietoisuus on mahdollista. Se on tapahtunut ainakin kerran. Täällä. Meissä. Ja tämä tekee meistä jotain ainutlaatuista. Emme ole vain osa universumia. Olemme osa universumia, joka on tullut tietoiseksi itsestään. Olemme tapa, jolla kosmos tutkii itseään. Olemme universumin silmät, korvat, mieli. Carl Sagan sanoi kerran, olemme tapa, jolla kosmos tuntee itsensä. Ja kun katsot kvasaaria, kun ymmärrät sen historian, sen energian, sen vaikutuksen, ymmärrät, että tämä ei ole vain runollinen metafora. Se on kirjaimellinen totuus. Jokainen atomi kehossasi syntyi tähdessä. Hiili, typpi, happi, rauta. Kaikki nämä alkuaineet syntyivät ydinreaktioissa,
jotka tapahtuivat miljardeja vuosia sitten. Kun tähti kuoli, se levitti nämä alkuaineet avaruuteen. Ne ajautuivat läpi galaksin. Ne kerääntyivät uusiksi kaasupilviksi. Ja lopulta, noin 4,5 miljardia vuotta sitten, osa näistä atomeista päätyi pilveen, joka romahti muodostaen aurinkomme ja planeetat. Mutta tarina ei pääty tähän. Nämä tähdet, jotka loivat atomisi, syntyivät galakseissa, joita kvasaarit muokkasivat. Kvasaarien säteily laukaisi tähtien syntymistä. Niiden jetit sekoittivat kaasua. Niiden energia loi olosuhteet, jotka tekivät kaiken mahdolliseksi. Ilman kvasaareja galaksit olisivat erilaisia. Tähdet olisivat erilaisia. Ja sinä et olisi täällä. Joten kun katsot kvasaaria, et katso vain kaukaiseen objektiin. Katsot osaa omaa historiaasi. Katsot prosessia, joka teki sinut mahdolliseksi. Olet yhteydessä siihen, ei vain metaforisesti, vaan fyysisesti, atomitasolla. Historian ketjun kautta, joka ulottuu miljardeja vuosia taaksepäin. Tämä on jotain, mitä tiede on paljastanut, mutta mitä filosofia on aina aavistanut. Kaikki on yhteydessä kaikkeen. Ei mystisessä mielessä, ei yliluonnollisessa mielessä, vaan kirjaimellisessa, fyysisessä, todistettavassa mielessä. Olet osa kosmosta. Kosmos on osa sinua. Ja kvasaarit, nämä äärimmäisen energian majakat, ovat osa tarinaa, joka johti sinuun. Mutta on myös toinen puoli. Puoli, joka on vähemmän lohdullinen, mutta yhtä tärkeä. Kvasaarit muistuttavat meitä siitä, kuinka väliaikaisia olemme. Kvasaari loistaa muutaman 10 tai 100 miljoonan vuoden. Sitten se sammuu. Galaksi jatkaa olemassaoloaan miljardeja vuosia, mutta lopulta sekin kuolee. Tähdet kuluttavat polttoaineensa. Uusia ei synny. Galaksi muuttuu hiljaiseksi, pimeäksi, kylmäksi. Ja lopulta, uskomattoman pitkän ajan kuluttua, jopa mustat aukot haihtuvat Hawkingin säteilyn kautta. Universumi, sellaisena kuin sen tunnemme, on väliaikainen. Kaikki mitä näemme, kaikki mitä olemme, kaikki mitä koskaan tulee olemaan, on vain hetki kosmisessa historiassa. Hetki, joka alkoi alkuräjähdyksestä ja päättyy mihin? Emme tiedä. Ehkä lämpökuolemaan, tilaan, jossa kaikki energia on jakautunut tasaisesti ja mikään ei enää tapahdu. Ehkä suureen repeämään, jossa avaruuden laajentuminen kiihtyy niin paljon, että se repii atomit kappaleiksi. Ehkä johonkin, jota emme voi edes kuvitella. Mutta tämä väliaikaisuus ei tee asioita merkityksettömiksi. Päinvastoin, se tekee niistä arvokkaita. Kvasaari loistaa vain hetken, mutta sinä hetkenä se on kirkkain objekti universumissa. Se muokkaa galakseja, se luo olosuhteita elämälle. Se lähettää valoa, joka matkustaa miljardeja vuosia, kantaen mukanaan tietoa, joka auttaa meitä ymmärtämään kosmos. Ja sinä elät vain hetken. Muutaman 10 vuoden, jos olet onnekas. Silmän räpäys kosmisessa mittakaavassa. Mutta sinä hetkenä sinä olet tietoinen. Sinä koet. Sinä rakastat. Sinä luot. Sinä ymmärrät. Sinä katsot kvasaaria ja näet siinä jotain kaunista, jotain syvällistä, jotain, joka yhdistää sinut kaikkeen, mikä on ollut ja tulee olemaan. Tämä on paradoksi, jonka kvasaarit paljastavat. Olemme yhtä aikaa merkityksettömiä ja merkityksellisiä. Merkityksettömiä kosmisessa mittakaavassa, missä olemme pienempiä kuin pölypartikkeli. Merkityksellisiä siinä, että olemme ainoa tunnettu asia universumissa, joka voi ymmärtää universumin. Ja tämä tuo meidät siihen, mitä emme tiedä. Olemme oppineet paljon kvasaareista. Olemme oppineet, miten ne syntyvät, miten ne loistavat, miten ne vaikuttavat ympäristöönsä. Olemme käyttäneet niitä mittaamaan universumia,
punnitsemaan näkymätöntä, kartoittamaan avaruuden geometriaa. Olemme nähneet niissä fysiikan lakien äärimmäiset ilmentymät. Mutta on valtavasti, mitä emme tiedä. Emme tiedä, miten ensimmäiset supermassiiviset mustat aukot syntyivät niin nopeasti. Emme tiedä, mikä on pimeän aineen todellinen luonne. Emme tiedä, mikä on pimeä energia tai miksi universumi kiihtyy. Emme tiedä, miten informaatio säilyy mustissa aukoissa. Emme tiedä, voimmeko koskaan yhdistää kvanttimekaniikan ja gravitaation yhdeksi teoriaksi. Emme tiedä, onko universumimme ainoa. Emme tiedä, onko elämä yleistä vai harvinaista. Emme tiedä, onko tietoisuus väistämätön seuraus monimutkaisuudesta vai onko se jotain ainutlaatuista, jotain, joka vaatii erityisiä olosuhteita. Emme tiedä, miksi universumi on olemassa. Emme tiedä, miksi fysiikan lait ovat sellaisia kuin ne ovat. Emme tiedä, olisiko universumi voinut olla erilainen, vai onko tämä ainoa mahdollinen tapa. Ja ehkä kaikkein syvällisin kysymys. Emme tiedä, miksi on jotain, eikä ei mitään. Nämä kysymykset saattavat tuntua liian suurilta, liian filosofisilta, liian kaukaisilta käytännön elämästä. Mutta ne ovat kysymyksiä, joita kvasaarit herättävät. Koska kun katsot objektia, joka loistaa 1000 miljardia kertaa kirkkaampana kuin aurinko, objektia, joka on niin kaukana, että sen valo on matkustanut kauemmin kuin ihmiskunta on ollut olemassa, et voi olla kysymättä, miksi? Miksi tämä kaikki on olemassa? Mitä se tarkoittaa? Ja tässä on jotain kaunista. Emme tiedä. Emme tiedä kaikkia vastauksia. Emme ehkä koskaan tiedä. Mutta se, että voimme kysyä, se, että voimme ihmetellä, se, että voimme etsiä, se on jotain. Tiede ei ole valmis. Se ei tule koskaan olemaan valmis. Jokainen vastaus synnyttää uusia kysymyksiä. Jokainen löytö avaa uusia mysteereitä. Ja tämä on hyvä asia, koska se tarkoittaa, että on aina jotain uutta opittavaa. Aina jotain uutta löydettävää. Aina jotain, mikä voi yllättää meidät, haastaa meidät, muuttaa käsitystämme todellisuudesta. Kvasaarit ovat täydellinen esimerkki tästä. 60 vuotta sitten emme tienneet, että ne olivat olemassa. Nyt ne ovat keskeisiä kosmologialle. Ja 60 vuotta nyt, mitä olemme oppineet? Mitä uusia kysymyksiä olemme löytäneet? Ehkä olemme löytäneet tavan yhdistää kvanttimekaniikka ja gravitaatio. Ehkä olemme ymmärtäneet pimeän aineen ja pimeän energian. Ehkä olemme löytäneet elämää muilla planeetoilla. Ehkä olemme löytäneet jotain, jota emme voi edes kuvitella nyt. Tai ehkä emme ole. Ehkä nämä kysymykset ovat liian vaikeita. Ehkä ne ovat periaatteessa ratkaisemattomia. Ehkä on asioita, joita emme voi koskaan tietää. Mutta se ei tarkoita, ettemme voisi yrittää. Se ei tarkoita, että matka ei olisi arvokas. Koska matka itse, etsiminen, ihmetteleminen, oppiminen, se on se, mikä tekee meistä ihmisiä. Se on se, mikä erottaa meidät kvasaareista, jotka loistavat sokeasti noudattaen fysiikan lakeja ilman tietoisuutta. Me voimme valita. Voimme valita katsoa ylös. Voimme valita kysyä kysymyksiä. Voimme valita etsiä vastauksia. Ja vaikka emme koskaan löydä kaikkia vastauksia, vaikka universumi pysyy lopulta mysteerinä, olemme silti tehneet jotain merkityksellistä. Olemme ymmärtäneet jotain. Olemme nähneet jotain kaunista. Olemme olleet osa jotain suurempaa. Palataan vielä kerran siihen fotoniin. Siihen, joka lähti matkaan miljardeja vuosia sitten. Siihen, joka on matkustanut läpi avaruuden laajentumisen, läpi galaksien syntymisen ja tuhoutumisen, läpi ajan itsensä.
Se on nyt täällä. Se on saapunut perille. Se on osunut teleskooppiin. Se on muuttunut dataksi. Ja joku jossain analysoi sitä. Ehkä se joku on opiskelija, joka näkee ensimmäistä kertaa kvasaarin spektrin ja ihmettelee, mitä kaikki nämä viivat tarkoittavat. Ehkä se on tutkija, joka on omistanut koko uransa näiden objektien ymmärtämiseen. Ehkä se on sinä, joka lukee näitä sanoja ja yrittää käsittää, mitä kvasaari todella on. Ja siinä hetkessä, kun ymmärrys välkähtää, kun yhteys muodostuu, kun tajuat, että tämä valo, tämä fotoni, tämä pieni energiapaketti on matkustanut miljardeja vuosia vain päästäkseen tähän hetkeen, tähän paikkaan, tähän mieleen. Siinä hetkessä jotain maagista tapahtuu. Ei maagista yliluonnollisessa mielessä, vaan maagista siinä mielessä, että se on niin epätodennäköistä, niin haurasta, niin kaunista, että se melkein tuntuu ihmeeltä. Universumi, joka on niin valtava, että se uhmaa käsitystä. Aika, joka on niin pitkä, että se uhmaa mielikuvitusta. Ja silti kaiken tämän läpi yhteys. Yhteys menneisyyden ja nykyisyyden välillä. Yhteys kvasaarin ja sinun välilläsi. Yhteys, joka on tehty valosta. Tämä on se, mitä kvasaarit lopulta opettavat meille. Eivät vain faktoja fysiikasta. Eivät vain tietoa universumista. Vaan jotain syvempää. Jotain, mikä koskee sitä, mitä tarkoittaa olla tietoinen olento valtavassa, välinpitämättömässä, kauniissa kosmoksessa. Ne opettavat meille, että olemme yhteydessä kaikkeen. Että historiamme ulottuu miljardeja vuosia taaksepäin. Että olemme tehty tähtien tuhkasta ja kvasaarien energiasta. Että olemme pieniä, mutta emme merkityksettömiä. Että olemme väliaikaisia, mutta emme arvottomia. Että emme tiedä kaikkea, mutta voimme oppia jotain. Ne opettavat meille, että universumi on täynnä ihmeellisyyksiä. Että on objekteja, jotka loistavat 1000 miljardia kertaa kirkkaampana kuin aurinko. Että on paikkoja, joissa aika hidastuu ja avaruus vääristyy. Että on mysteereitä, jotka odottavat ratkaisemista. Että on kysymyksiä, jotka odottavat kysymistä. Ja ne opettavat meille, että vaikka olemme pieniä, meillä on jotain, mitä millään muulla tunnetulla asialla universumissa ei ole. Kyky ihmetellä. Kyky kysyä miksi. Kyky katsoa kvasaaria, objektia, joka on niin kaukana ja niin voimakas, että sen olemassaolo uhmaa käsitystä, ja nähdä siinä jotain kaunista. Joten kun seuraavan kerran katsot yötaivasta, muista tämä. Jossain siellä, niin kaukana, että sen valo on matkustanut kauemmin kuin ihmiskunta on ollut olemassa, loistaa kvasaari. Se loistaa miljardi kertaa kirkkaampana kuin aurinkosi. Se muokkaa galakseja. Se luo olosuhteita elämälle. Se lähettää valoa, joka kantaa mukanaan tarinoita universumin nuoruudesta. Ja sinä, pieni olento pienellä planeetalla, voit nähdä sen valon. Voit ymmärtää sen tarinan. Voit olla osa yhteyttä, joka ulottuu läpi avaruuden ja ajan. Voit olla hetki, jolloin universumi tulee tietoiseksi itsestään. Tämä ei ole vähäpätöinen asia. Tämä on ihme. Ei yliluonnollinen ihme, vaan luonnollinen ihme. Ihme, joka on mahdollinen siksi, että universumi on sellainen kuin se on. Siksi, että fysiikan lait sallivat tietoisuuden. Siksi, että tähdet loivat atomit, jotka loivat sinut. Siksi, että kvasaarit loistivat ja muokkasivat galakseja ja tekivät kaiken mahdolliseksi. Olet osa tätä tarinaa. Olet osa kvasaarien perintöä. Olet osa universumia, joka on tullut tietoiseksi itsestään.
Ja vaikka et loista miljardi kertaa kirkkaampana kuin aurinko, vaikka et muokkaa galakseja, vaikka et lähetä valoa läpi kosmos, sinä teet jotain, mitä kvasaari ei voi koskaan tehdä. Sinä ymmärrät. Sinä ihmettelet. Sinä kysyt, miksi? Ja ehkä lopulta se on kaikkein kirkkain valo. Ei valo, joka loistaa läpi avaruuden, vaan valo, joka loistaa mielissä. Valo, joka on ymmärrys. Valo, joka on ihmetys. Valo, joka on kysymys, joka ei koskaan lakkaa loistamasta. Mitä muuta on vielä löydettävänä? Universumi odottaa. Kvasaarit loistavat. Ja sinä olet täällä. Tässä hetkessä, tässä paikassa. Osana jotain niin valtavaa ja niin kaunista, että se melkein tuntuu mahdottomalta. Mutta se ei ole mahdotonta. Se on todellista. Yhtä todellista kuin valo, joka saapuu kvasaarista. Yhtä todellista kuin atomit kehossasi. Yhtä todellista kuin kysymys, joka herää mielessäsi, kun katsot yötaivasta ja ajattelet. Mitä muuta siellä on? Vastaus on, emme tiedä. Emme vielä tiedä. Mutta olemme etsimässä. Ja se etsiminen, se matka, se ihmetys, se on se, mikä tekee meistä ihmisiä. Se on se, mikä tekee tästä hetkestä, tästä lyhyestä välähdyksestä kosmisessa historiassa, merkityksellisen. Kvasaarit loistavat, ja me katsomme. Ja siinä, tuossa yksinkertaisessa teossa, on jotain syvällistä, jotain kaunista. Jotain, mikä yhdistää meidät kaikkeen, mikä on ollut ja tulee olemaan. Olemme osa valoa, olemme osa pimeyttä, olemme osa kysymystä, ja ehkä, vain ehkä, olemme myös osa vastausta.